Jee, hyvin alkut. Mä just kuvasin klipin, mutta se ei oikeasti kuvannut klippiä, joten, mutta joo. Maanantai, mä oon toimistolla, kuten joka maanantai, mulla on teekuppi, mä syyn välipalan, ihan tämmöstä normia. Tulin tänne joku tunti sitten ehkä. Ja mä ajattelin tänään yhtäs saada yhden vlogin editoituu. Mulla on vähän klippejä vielä, mitä mä voin editoida. Joten se on suunnitelma. Sitten mä varmaan tyhjennän vähän puhelinta, kun se on ihan täynnä kuvista. Niin mä vähän sitä teen. Ja sit katsotaan, mitä tapahtuu. Mä pitäis miettiä, että mitä mä syön lounaaksi. Sitä en ole vielä miettinyt, niin katsotaan. Katsotaan, jos joku muukin tulee tänne tänään. Mä en yhtään tiedä. Joo. We shall see. Mut joo, ihanaa. Kyllä tästä hyvä päivä tulee. Näin mä uskon. Nonni, mä sain yhden vlogin tehtyä ja mä aloitin nyt toista. Joten nyt mulla on, onks mun kolme nyt niinku ajoitettu, että ne tulee silleen, onks se nyt kolmen päivän välein. Mikä on ihan kiva. Joten mä oon niinku päässyt alkuun tässä hommassa. Mua vähän jännittää se, että kohta mulla loppuu tavara ja mun pitää niinku tehdä lisää vlogeja, että mä saan vlogeja ulos, koska mulla ei oo sitä niinku vanhaa matskua. Mutta eiköhän sekin jotenkin onnistu. Joo, mä kävin nyt hakemaan ruokaa. Lounasaika. Ja tässä on, siis mä annan teille hyvän vinkin. Siis Subwayn wrapit on ihan mahtavia. Koska, no siinä ei ole sitä leipää, mikä on Subwayssa se ehkä huonoin juttu. Tai siis ainakaan mä en aina halua sitä leipää, niin tää toimii tosi hyvin ja tässä on nyt chicken chorizo wrappi, missä on siis juustoa ja kaikkea, niin ai että. Tää on niinku maanantain paras hetki ja maanantain traditio, koska näitä mä syön melkein joka maanantai, mikä on ehkä ihan kamalaa, mutta hei, se on hyvää. Joo, nyt mä syön tän mun lounaan ja sitten jatkan vähän noita videoita tälleen. Toi vitsi. Hyvä. Mut nyt on ihan järkyttävä nälkä. Joten ruokaa! Ja sillä välin, kun mä syön, niin mä katon kans Sakoni Jolien vlogia, koska mulla on ihan sikana, mitä mä en oo katsonut niiltä. Tää on jo 2 vuoden takainen vlogi. Mutta ei se haittaa, koska mulla on aina jotain katsottavaa, kun mä voin katsoa näitä 2 vuoden takaisia vlogeja. Mut joo, eli semmoista tänään. Siinä se nyt tulee. Viimeinen vlogi ennen tätä vlogia. Jotain mä oon all caught up, mikä tuntuu ihan hullulta, että mulla ei oo enää vanhaa materiaalia, kuten sanoin viime klipissäkin, että nyt mä oon ihan jännittää kyllä. Koska mulla ei oo enää mitään, mitä editoida silleen, että se ei oo niinku nykyaikaa. No melkein ainakin nykyaikaa. Jännä. Mut siellä on nyt joku 5 vlogia silleen ajoitettuna, joten onneksi ei tarvii ainakaan ihan heti nytten niinku stressata sitä, että pitää kuvaa jotain, mutta huhhuh. Aika hyvin mä oon kyllä tehnyt, pakko sanoa. Mä oon aika ylpeä siitä, että mä oon saanut näin paljon tehtyä niin lyhyessä ajassa. Mut joo, nyt mä voin taas tehdä muuta hetken aikaa ainakin, kunnes mä sit laitan tän vlogin ulos. Pau. Jännä. Jee, kotona ollaan. Mä en siitä ollut toimistolla yksin sen koko aikaa, vaan tuli työkaveri. Tai siis hän laittoi ensiksi, että hän ei tule. Ja sitten kun mä sanoin, että voi hitsi, kun Niinakaan ei ollut tulossa, niin nyt hänkään ei olisi tulossa, niin sitten hän
laitto, että hän tulee kuitenkin käymään ja oli hauska nähdä. Joten meillä oli ihana hetki yhdessä. Me kuunneltiin musiikkia ja juteltiin ja kaikkea semmoista kivaa ja mä sain tosi paljon tehtyä kuitenkin. Että se oli ihana, mutta nyt mä tulin kotiin ja pitää syödä ihan just. Mutta ennen sitä mä ajattelin, että mä näytän tän maton, minkä äiti toi eilen mulle. Mä en tiedä näytinkö mä tätä missään vaiheessa, mutta siis joo, mulla on matto täällä eteisessä nykyään. Ja mä tykkään sitä ihan sikana. Siis se on jotenkin tosi kiva ja väripilkku tossa. Mutta juttu on se, että mä haluun ehkä tohon peiliin. Mä oon ehkä maininnut tästä jossain, ehkä. Hän ei kuulu siihen, mutta hän nyt on siinä. Mutta joo, mä ajattelin, että tohon voisi saada joku peili. Että se on niinku suunnitelma. Joo, tossa on vähän ongelma ehkä tosta ovenkaan, kun se aukee, mutta jotain pitää siihen keksiä, koska mä haluan semmoisen koko vartalopeili. Koska semmonen on ihan tarpeellinen välillä. Mutta joo. Nyt mä teen sitä ruokaa, koska nälkä. Jee. Ai että. Tänään mä tein maidolla, vadelmilla ja suklaapietelä ohella. Ja ai että. Siis. Tää oli yksi suosikki siis melkein alusta alkaen, kun mä aloitin käyttää Herbalifein tuotteita. Niin tää on ollut semmonen, että oh my god, niin hyvää. Siis ihan kunnon jälkkäri. Niin nyt syömään tätä. Huomenta! Tänään on tiistai. Koska en ole maanantai ja mä olin Fredalla. Joo, just näin. Ihanaa. Tuolla on tosi ällösää. Tulee vieläkin lunta, mikä on ihan hullu. Mä en kestä. Mä oon menossa töihin tänään, mut vasta 10:30, joten ei oo hätää, mulla on mun tee tässä ja sit mulla on mun pietelö. Tässä on maitoa, kafelatte, pietelijauhetta ja siinähän se olikin. Vedin sen, surautin sen tossa Nutribulletissa, niin nyt mä voin juoda tän. Niin hyvää. Ja mä katon Miisan vlogia, joka tuli aivan niin kuin hetki sitten, joku 8 minuuttia sitten. Joten, mikäs tän parempaa? Mä nukuin hyvin, mikä oli tosi kiva. Ja mä heräsin joskus vähän yli 6. Mutta, jee! Eli mulla on koko aamu aikaa tehdä kaikkea. Mä luulen, että mä laitan ainakin tiskikoneen päälle, koska se on tosi täynnä. Ja näin. Ja sit katsotaan, mitä mä keksin. Mutta joo, nyt mä katson tän vlogin ja syön mun aamupalan. Jee, tiskon päällä. Ja sänky on pedattu. Eli hyvin on alkanut tämä päivä. Mä oon hyvin tyytyväinen tähän. On se kyllä tämä kevät. On kyllä jännä aika, kun maanantaina oli ihana kevät fiilis, aurinkopaisto, oli tosi nätti, lämmin. Ja sitten eilen oli maailman lumimyrsky ja siis ihan järkyttävä. Mä en todellakaan olisi halunnut mennä mihinkään töihin eilen, mutta siellä olin ulkona lasten kanssa ja hyvin. Se kun ei pysty niinku kattoo mihinkään suuntaan, siis sä et vaan näe mitään, koska tuuli tulee niinku joka suunnasta. Ja ei auttanut vaikka oli niinku missä suunnassa vaan, niin tuuli oli sun naamassa ja se lumi oli sun naamassa. Hyi. Siis ihan järkyttävää. Tänään tuolla on aurinkoista, joten ei oo yhtä paha. Olen menossa töihin taas kerran kohta. No, tunnin päästä avaut. Tai vähän alle tunnin päästä on lähtö. Niin joo, mutta tuolla on tosi paljon kivempi ilma. Mikä tuntuu tosi hyvältä. Koska, joo. Vaikka tuolla on vissiin kylmä. Sitten on joku yli 10 astetta pakkasta. Niin
mä otan melkein mieluummin sen pakkasen kuin sen tuulen ja sen tuiskeen. Any day. Jos ei vaan ole niinku miinus 20, niin sit mä en kulota sitäkään. Mut joo. Muuten oli ihan hyvä. Silleen. Pekättäistöissä oli ihan hyvä. Vähän toi ilta ehkä masens, koska nämä koronarajoitustet ja mahdolliset ulkona liikkumiskiellot ja se, että et saa tavata ketään muuta kuin perheenjäseniä samassa taloudessa eläviä ja kaikki tämmönen, niin vähän niinku no pistää näin sinkkuna aika surulliseksi, koska enhän mä niinku näe sit ketään, paitsi töissä. Totta kai, koska töihin pitää mennä. Joten vähän kyllä jännittää, että jos tää tilanne menee siihen, että tulee se ulkona liikkumiskielto ja kaikki tämmönen, niin mutta saa nyt nähdä, mitä tässä tapahtuu tässä elämässä, mutta on kyllä hullua aikaa tämä. Ei voi muuta sanoa. En tiedä, mitä tästä tulee. Mut joo. Ehkä mä alan valmistautua lähtöön töihin ja näin. Mä ajattelin nyt vaan kuvata jotain, koska mä tarviin materiaalia. Hello. Ja huomenta. Tänään on torstai, koska eilen on keskiviikko. Ja mä oon taas... Kai mä laitoin hyvä. Ja mä oon taas aloittanut päivän. Mä heräsin 5:30 mun mielestä. Ja se oli tosi ihana. Mä en nukkunut ihan niin hyvin kuin viime yönä. Koska mä menin siis tosi aikaisin niin kuin nukkumaan. Mutta tänään, tai siis viime yönä. En mä osaa puhua enää, mutta mä pelasin tota illalla kaverin kanssa, tai se Vallun kanssa. Ja se on tosi mukavaa. Me pelataan siis Minecraftia. Mä oon jotenkin juttunut siihen tosi paljon ja mun mielestä se on tosi hauska peli. Vaikka mä en oikeesti ole mikään pelaaja silleen. Mut se on ollut tosi mukavaa jotenkin pelata sitä ja se on semmonen tarpeeksi helppo peli mulle. Kun mä oon tälleen Sims-ihminen, niin se on niinku helppo. Olis nyt sanonut helppo tarpeeksi monta kertaa, mutta joo. Et vähän tuli pelattua tossa illalla, niin vähän ehkä venyi toi nukkumaan meno, mutta ei se mitään. Mä heräsin 5:30. Ja tota, mä oon juonut mun teen tässä. Kello on nytten 7:03. Ja mä ajattelin, että mä teen mun aamupalapirtelön tässä, minkä mä voin varmaan kuvata teille. Ja sitten mä katon Miisan vlogin, koska se tekee vlogiputkeja tällä hetkellä. Niin mä ajattelin, että mä katon sen aamupalapirtelöä juodessa. Ja sitten kohta mä menen töihin. Niin, nää on nää... Työpäivät ehkä ei ole niin jännittäviä, koska mä en ehkä kuvaa periaatteessa niin paljon mitään. Mutta joo, en mä tiedä. Katsotaan, mitä tästä päivästä tulee. Kyllä. Näin helppoa sun aamupalan tekeminen on. Tää on ihan parasta. Ei kestä kuin pari sekuntia, sulla on terveellinen aamupala. Jee! Lauantai. Jee! Sika. Innoissani tästä, että on viikonloppu. Mä en yleensä oikeesti siis... Mua ei siis, kuten mä oon ehkä puhunut tästä, että mua ei maanantait yhtään haittaa. Mä tykkään maanantaista. Mua ei niinku, mä en oo semmonen maanantain vihaaja. Ehkä se just johtuu siitä, että mulla on se periaatteessa vapaana. Tai siis teen muita töitä kuin päiväkotitöitä sillä. Niin
se ei ole semmoinen, että mua niinku vatuttaa maanantai, kuten niin monta muuta ihmistä ärsyttää se maanantai. Mä luulen, että periaatteessa tää on nyt niinku viimeinen klippi tässä vlogissa. Eli mä yritän ehkä aloittaa semmosen niinku viikko-vlogi-hommelin, että periaatteessa maanantaista perjantaihin kuvaan ja sitten viikonloppuisin en kuvaa. Mutta saattaa aina välillä olla, että viikonloppuisinkin tulee jotain, kuten tänään tulee lauantaina klippi. Mutta näin mä ajattelin, että ehkä menee, katsotaan miten tää oikeesti sitten menee. Koska joka kerta mä suunnittelen jotain, niin se ei ihan mene niin kuin mä oon suunnitellut. Mutta ei se mitään. Mä nukuin tosi hyvin, siis ihan järkyttävän hyvin. Mä menin nukkumaan joskus 9 maissa, mikä on ihan siis hullua, että mä oikeesti oon mennyt 9 maissa nukkumaan. Siis miettikää, perjantai-ilta ja mä menin nukkumaan 9:ltä. Se tuntuu kyllä hullulta, että oon mennyt 9:ltä nukkumaan ja mä heräsin siis 5:ltä. Ja mä oon nukkunut joku 8 tuntia kuitenkin. Pelkä se, että mä herään keskelyötä, mutta en herännyt, mikä oli tosi kiva. Joo, että mä oon oikeesti nukkunut tosi hyvin kerrankin. Wow, mä oon ihan yllättynyt tästä. Mutta oli tosi mukava nukkua. Mähän vihaan oikeesti nukkumista, mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä ajattelin, kello on. Mä oon tässä nyt. 7:52 mä ajattelin tehdä ambulaa. Mä oon juonut teetä tuossa aamulla. Se on tässä. Mä oon juonut teetä aamulla. Vähän yhden kupin. Ja sitten oon kattonut YouTube-videoita. Kaikkea semmoista hauskaa. Niin nyt mä ajattelin, että mä teen ton ambulan. Ja sit katsotaan. Mä laitan varmaan pyykinpesukoneen päälle. Ja tiskikoneen varmaan myöskin. Mä lähden kaverille tänään vielä ja tälleen, niin semmoista. Mutta mä ajattelin kertoa, tai siis näyttää teille, mitä mä ostin Lidlistä tässä toissapäivänä. Ottakaa, katsotaan täällä. Täällä on nämä. Eli tomaatteja. Mä ajattelin alkaa kasvattaa tomaatteja. Nyt kun mulla on parveke, katsokaa tuolla on noita mansikoitakin. En tiedä, tuleeko niistä mitään, mutta mä ajattelin, että mä kokeilen. Ja sit mulla on siis tomaatteja ja 2 purkkia pakettia. Näin tuli Lillissä ja mä ajattelin, että nyt mä kokeilen. Kun mulla on toi parveke tuolla, niin mä oon jo miettinyt hetken, että vois kokeilla. Että olisi hauska. Että olisi hauska kokeilla tämmöstä pientä puutarhan tekoa. En tiedä, onnistunko oikeesti tässä, mutta ainakin mä kokeilen. Että katsotaan. Hauska kokeilla vähän uutta, kun mulla on toi parveke, mitä mä raskin jopa käyttää. Kun viime kämpässä mulla ei, tai siis oli parveke, mutta kun mä tiesin, että se on semmonen, että mä en siellä asu kauhean pitkään, niin sit se tuntui tyhmältä sinne tehdä mitään. Joten nyt mulla on semmonen parveke, jota mä voin käyttää. Ja se on hauskaa. Ja joo. Joo, mutta mä luulen, että mä nyt lopetan tämän videon tähän. Kommentoikaa jotain kivaa tonne alle. Ja tykätkää videosta ja seuratkaa kanavaa, jos tykkäätte tämmöisistä perusvlogeista, kuten minä. Koska mähän melkein vaan katon ihan perusvlogeja, koska mun mielestä on ihana seuraa ihan normi peruselämä. Mut joo, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!